Elävällä kuvalla on ainutlaatuinen kyky tempaista yleisö irti kalpakoiden ruutujensa äärestä ja pudottaa heidät aivan keskelle toimintaa. Ihmisaivot eivät juurikaan erottele näkemäänsä itse koetusta. Siksi elokuva on niin vahva elämys. Nettivideo yhdistää verkon jakelumahdollisuudet ja elävän kuvan emotionaalisen voiman. Mikään ei herättele tunteita ja aistimuksia yhtä vahvasti kuin elävä kuva. Moi! Ajattelin kutsua sinut tänne, koska juuri tällä laiturilla aikanaan pari vuotta sitten keksin nettivideoseinän idean. Jos katsot nämä videot tällä sivulla, saat tietää kaiken, mitä nettivideomarkkinoinnista ylipäänsä pitää tietää. Nauti!